No tää virrat kun on, tää on vähän semmoista agraaliseutua. Täällä on maatalous ollut aikanaan hyvinkin niin kuin pääelinkeino, ei nyt enää. Minunkin kotikylässä 60-luvulla oli vielä 70 perheviljelmää, nyt 3 viljelijää viljelee koko kylän peltoja. Kuinka moni teistä on syntynyt semmoiseen taloon tai mökkiin, missä oli karjaa? Nostakaa käsi ylös korkealle nyt. On aika lailla. Joo. Oliko teillä lehmiä? Oli. Joo. Oletko sä rypsänyt? Kokeilu. Kokeilu, joo. Sanoppa äkkiä. Sinä olet terävä kaveri, mä näen sen heti tänne. Sanoppa äkkiä, niin mitä lehmällä on sellaista 4, mitä naisella on 2? Sano äkkiä vaan. Utaari. No niin. Jos ei olisi ihan noin lennokas mielikuvitus, niin jalatkin olisi kyllä riittänyt vastaukseksi. Otetaas sulle. Sä oot kans lypsänyt, eikö niin? Mä otan sulle, että se on matematiikkaa. Susta näkee heti, että sä oot semmonen matemaattinen nero suoraan sanoen. Ja tää kysymys kuuluu sillä tavalla lehmiin liittyvä matemaattinen kysymys, että paljonko 5 lehmästä tulee yhteensä maitoa vuorokaudessa, kun kustakin tulee 10 litraa? No sä saat miettiä sitä. Sano Petralle aamulla vastaus. Vai joko sulla on nyt se? Mun on pakko miettiä, kun mä en tiedä paljon. Niin se kustakin oli 4 litraa. Niin kustakin tulee 10 litraa. Kyllä, joo. Joo. Maatalous on muuttunut. Te, jotka lapsuudesta muistatte sen entisajan maatalouden ja mitä se on nyt. No siellä meidän kylällä onneksi viime keväänä yksi nuori viljelijä teki sukupolven vaihdoksen. Ja nyt kun kaverin kanssa tuossa nähtiin, niin poika sanoi, että ei olisi kyllä sitä virhettä pitänyt tehdä missään nimessä. Ei meinaa suomalaisen viljelijän kantti kestää siinä EU-puristuksessa. Minä kysyin, mikä he EU:ssa nyt eniten riippuu, niin poika sanoi, että sieltä on nytkin tullut semmoinen määräys, että suomalaisen viljelijän pärjätäkseen pitäisi kansainvälistyä. Kansainvälistyä, minä kysyin, mitä se tarkoittaa? Poika sanoi, hän itsekään tiedä, että kun nyt jo joka helvetin aamu hän 5 herää sveitsiläisen herätyskellon soitto, laittaa saksalaisen kahvinkeittimeen brasilialaista kahvipööniä, juoksee kiireellä navetalle lypsämään sitä englantilaista alkuperää olevaa karjaa sillä ruotsalaisella lypsykoneella. Välillä käy vaskipalvelussa japanilaisella autolla kahvilla ja sitten menee pellolle italialaisella traktorilla vetämään sitä itävaltalaista työkonetta. Ja kun iltalypsyltä tulee 7 aikaan kotio, istahtaa siihen virolaiseen sohvaan, laittaa auki korealaisen television, katsoo amerikkalaista toimintaelokuvaa ja juo vielä tölkin tanskalaista olutta, sanoo poika. Mä sanoin, että joo, on kyllä kansainvälistä. Ja poika jatkoi, että juu. Ja kun tulee ilta 10, hän oikaisee siihen ruotsalaiseen Hesten sänkyyn vielä sen venäläisen muijansa viereen, niin missä pirussa sitä pitää vielä kansainvälistyä. Ei ole helppo suomalaisen viljelijän osa.